alamäkiluistelun kautta urheiluruudussa näytettiin niitä meidän kisoja. Sitten isät ja äidit rupes soittelemaan ja kyseli mua valmentamaan niiden lapsia, niin siitä se lähti. Olen opiskellut valmentamista ja Sulvallassa 2000-2002 ja sitten mä lähdin Jenkkeihin pelaamaan lätkää ja siellä kans opiskelin valmentamista. Sitten tulin Suomeen 2004 pääsin Vierumäelle opiskelemaan siellä kanssa. Et kyllä sitä opiskelua on tullut harrastettua. Sitten se valmentaminen on, niinku, se on iso nautinto. Tämä on niinku kutsumusammatti ja tosiaan elämäntapa. Valmennusfilosofia on se, että tietysti että pelaajalla pitää osaa nauttia. Se intohimo, rakkaus ja lajikohtaa on tärkeää. Ja kyllä se itsekin varmaan musta heijastuu se mun intohimo tohon noin. Et silloin kun meillä on yhdessä hauskaa ja treenataan oikeita juttuja, niin silloin kyllä tulee tulosta. Mun valmennuksessa on käynyt tuhansia nuoria ympäri maailman, että tänä vuonna Suomen draftista niin puolet pelaajista on käynyt mun kanssa. Ja silloin kun IFK:ssa valmensin, niin siellä oli monta ykköskierroksen NHL-varausta, tai tulevia ykköskierroksen NHL-varauksia, ketä nyt on sitten osa jo päässyt pelaamaan siellä liigassa. Ja sitten on Tepsin liigan joukkueen kanssa tehnyt 2 vuotta yhteistyötä. Et tosi onnekas, että on saanut valmentaa monia suomalaisia huippupelaajia. Luistelun kehittäminen on tärkeää, että peli on nopeutunut, muuttunut lyhyessä ajassa nopeammaksi ja sen takia se luistelun merkitys on korostunut. Et jos kansainvälisellä huipulla haluaa pärjätä, niin silloin pitää luistimen kulkea. Ja nykyaikana korostetaan näitä räjähtäviä lähtöjä, suunnanmuutoksia, reagointeja ja ammattipelaajilta kun kysyy, niin ne toivoo monesti näitä teräviä käännöksiä, niin niitä Crosby-käännöksiä, lantioavauksia, niihin painotetaan. Mä oon nyt ollut luisteluvalmentajana 6 vuotta, niin kyllä mä oon saavuttanut enemmän kuin mä oon uskaltanut unelmoida. Et saanut olla 13 maassa valmentaa ja saanut tehdä huippupelaajan kanssa yhteistyötä ja nähnyt näitä kasvutarinoita juniorista NHL-ykköskierroksen varaukseksi. Ja paljon hienoja juttuja ja saanut elättää perheen tällä, niin kyllä se on mulle antanut enemmän kuin oon uskaltanut unelmoida.